Hän oli muuten hyvin hillitty, kauhean lempeä ja ystävällinen meille. Mutta muista ihmisistä hän puhui hirveästi pahaa, koska hän oli vähän semmoinen juoruilija. Ja hänellä oli tapana silleen niin kuin sanoa jonkun taiteilijan nimen, joku vaikka Julian Schnabel tällä tavalla, tai oh Crystal, oh, tai tälleen näin, että hän niin kuin väheksyi. Mutta toisaalta se väheksyminen kuului siihen ilmapiiriin. 80-luvulla taidepiireissä oli semmoinen niin kuin nokittelu meneillään, kuka on dog ja kuka on has been ja näin edelleen. Teokset, joita minäkin yritin myydä, kun mä olin Gagosian galleriassa töissä, ne oli joitakin Andy Warhol -portretteja, tänne tekemiä portretteja urheilijoista, niin ne ei menneet kaupaksi sitten mitenkään. Ja sitten niitä ruvettiin sanomaan dogs, että ne ei ole myytäviä, ne ei ole myytävissä. Mutta Andyhän oli tavattoman tuottelias, tavattoman ahkera, ja kaikki hänen toiminta ja tämä juoruilu ja ulkona käyminen, kaikki tämä kohdistui siihen, että hän saa tavata näitä ostajia ja hän saa myydä hänen teoksia, siis puhumalla tehdä itseään tykö. Ja sitten myöskin, että hän itse imi itseensä ideoita ja myös varasti ja lainasi ideoita muilta taiteilijoilta tai assistenteilta tai ihan ystäviltä.